tiedätkö, joskus kun minä etsin oikein tuoreita porkkanoita, minä löydän ne niiden vihreiden naattien perusteella. Ja kesällä aurinko paistaa. Mikään ei ole ihanampaa kuin kellahtaa vihreälle ruoholle vatsa täynnä porkkanoita. Mutta arvaa mitä? Tuo pappi ei taidakaan pitää vihreästä väristä. Vaikka minä luulin niin. Nyt hän on vaihtanut sen violettiin. Ei se ehkä olekaan hänen lempivarinsa. Minä lähden nyt kysymään, jos hän voisi vaihtaa sen vihreän värin takaisin. Minä tykkään punaisista omenoista. Hei Leena pappi. Minä kuule aivan harmistuin, kun sinä vaihdot sen porkkananaattien värisen nauhan tuossa asussasi violetiksi. Miksi sinä sen teit? Hei lempi. Ai sinä huomasit, että minä vaihdoin tosiaankin tämän vihreän värin violetiksi. Enkä vain minä, vaan kuten ehkä huomaat, niin täällä kirkossa myös alttari ja saarnatuoli saivat violettia väriä ylleen. Voi harmi. En minä kyllä huomannut, mutta juu, nyt minä näen tuolla saarnatuolissa, se on violetti. Onpa surullista. Niinkö? Miksi tämä violetti väri surettaa sinua? No siksi, kun ei se enää muistuta minua vihreistä naateista ja tuoreista porkkanoista. Minusta violetin väriset porkkanat, ne on usein syömäkelvottomia. Ja se on hyvä ruoan hukkaa heittämistä, jos päästään ne violetiksi. Tiesitkö lempi, että sillä todella onkin väliä, minkä väriset nauhat pappi täällä kirkossa pukee ylleen milloinkin? Nämä erilaiset värit kertovat siitä, minkälaista aikaa me vietämme kirkkovuodessa. Eli ne oikeastaan kertovat meille enemmänkin Jeesuksen elämästä, ei porkkanoista tai naateista. Ai, jännä juttu. Ei porkkanoista. Mistä sitten? No kuule, täällä kirkossa ei vaan sanat, vaan sävelet ja vaikkapa nämä värit. Ne kertovat ihmisille tärkeitä asioita. Tämä violetti väri, joka nyt minulla on päällä, kertoo, että kirkkovuodessa on juuri nyt paaston aika. Violetti on katumuksen, odotuksen ja valmistautumisen väri. Ja tämä paaston aika kutsuu meitä ihmisiä elämään oikein lähellä Jumalaa. Rukousta ja hiljentymistä Jumalan luona. Ja sitten toiseksi tämä paaston aika kutsuu meitä elämään lähellä myös toisia ihmisiä ja jakamaan omastamme. Eli ne, jotka tarvitsevat tukeamme ja apuamme, niin meitä kutsutaan näiden ihmisten luokse. Niinpä sinäkin voisit tehdä sen vaikka jakamalla jonkun niistä sinun porkkanoistasi jonkun toisen kanssa. Onks ihan pakko? No ei varmaankaan ole pakko, mutta jos sen teet, niin saat kyllä huomata, miten iloiseksi itsekin siitä tulet. Ei ole tarkoitus, että me keräämme hyvän saaliin vaan itsellemme, vaan että me jakaisimme kaiken hyvän, mitä olemme saaneet, niin toistemme kanssa. Nimittäin jaettu ilo on kaksinkertainen ilo. Selvä, mutta on se kyllä niinkin, että ei kannata odottaa niin kauan, että porkkana muuttuu violetiksi. Se ei ole kyllä minusta vastuullista. Ei olekaan. Olet oikeassa. Ei ruokaa pidä heittää hukkaan. Minä
tiedänkin, kenen kololle lähden tänään jakamaan porkkanoitani. Tiedän, että tämä yksi pupu on välillä tosi yksinäinen. Minäpä lähden hänen luokseen ja voin minä possullekin yhden porkkanan antaa. Hieno juttu. Saat kyllä huomata, miten iloinen mieli siitä tulee itsellekin. Mutta tiedätkö, ennen kuin lähdet, niin haluan sanoa, että kyllä tämä vihreä väri tulee vielä takaisin. Ai tulee? Wow! Milloin? No tiedätkö, tämän paaston ajan jälkeen, tämän violetin ajan jälkeen, tulee hetkeksi oikea juhla-aika, jolloin käytämme valkoista väriä, silloin vietämme pääsiäistä. Valkoinen on ilon ja kiitoksen väri. Mutta sitten kun kesä koittaa, niin silloin me saamme taas vaihtaa tähän vihreään väriin. Se on sellainen elämän, kasvun ja tulevaisuuden väri. Siitähän nimittäin ne porkkanan naatitkin ja kaikki lehdet kertovat elämästä ja kasvusta. Ihanaa! Kesäkin vielä tulee ja uudet, tuoreet porkkanat. Heippa! Heippa! Passu! Passu, passu, passu! Katso, katso! Tässä on sinulle violetti kukka. Juu! Nyt minä lähden katsomaan pupuystävää. Moi moi! Kyllä minä tykkään näistä kukistakin.